TPS hyökkäyspeli sielu, kymppipaita Petteri Peinanen, FC Inter kaatuu 5-1, aika harvinaista herkkua. Joo, tosi mukava. Varsinkin voittaa Interin tälle, että ollaan voitettu aika vähän maallisia pelejä, että 1-0 paljon. Kiva voittaa tälle varsinkin Inter. Sä aloitit tuon maalin, te on 1-0 aika ja nätti nosto tuonne takakulmaan. Kerro vähän, että mitä siinä tapahtui. Roopelta oli tosi hyvä pressi, että ennen peliä painotettiin, että yritettiin pressata. Topparit ahtalle ja se toimi tosi hyvin ja sitten pääsi 1-1 siihen 20, ne on itselle parhaita paikkoja mitä voi olla ja sitten harhautus ja pikku chippi. Hyvillä mielin pois siitä. Toinen puoli aika alkaa aika mukavasti, iskit 4-0, se oli käytännössä viimeinen naula Interin arkkuun. Kerrataan toi maali vielä. No siinäkin Roopen kanssa, just Roopen kanssa alkaa löytymään nyt yhteispeli aika hyvin, että Roope jätti hyvin kanta päälle. Sitten vähän identtinen tilanne, mutta nyt ei harhautusta, että nyt pelkkä sijoitus, että mukava näin. Ensi viikon lauantaina jatkuu liiga puolivälierissä, ei tiedä vielä ketä tulee vastaan, mutta varmaan tätä kisaa lähdetään voittaa niin kuin viime vuonnakin. Joo, ehdottomasti, tosi hieno oli voittaa viime vuonna. Nyt alkaa varsinaiset NS-tosipelit, että nyt on pakko voittaa tai sitten pelata Suomen kappia. Ehdottomasti halutaan voittaa tämä turnaus taas. Eli kaikki ensi viikon lauantaina kupittaa oikein paljon. Kiitoksia, Pete. Kiitti.